Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, kiitämme siitä, että sinä pidät meistä huolta niin monella tapaa. Kiitämme myös Mikkelin päivän sanomasta siitä, että sinä aivan erikoisilla ja erilaisilla tavoilla, yliluonnollisinkin tavoin meitä tarpeen vaatiessa suojelet. Kiitos enkeleistä, jotka olet luonut palvelemaan myös meitä. Rukoillaan, Herra, että sinun pyhä henkesi auttaisi meitä oikealla tavalla ymmärtämään sitä, mitä sinun sanasi meille tänään enkeleistä opettaa. Auta meitä seuraamaan heidän uskollista esimerkkiään sinun palvelemisessa ja auta meitä heidän tavoin ylistämään ja kiittämään sinua, ainoaa Jumalaa. Pyydämme, että tänään sana aukeaisi ja puhuttelisi meitä. Aamen. No niin, meillä on Mikkelin päivä. Ja Mikkelin päivä tulee Mikaelista, arkkienkelistä. Ja päivän teema onkin Jumalan sanan saattaja. Tämä on ehkä pikkusen tarkentunut, koska mä muistelisin ajan, jolloin Mikkelin päivästä ollaan puhuttu lasten ja enkelien sunnuntaina. Ja näillä asioilla on paljonkin yhtymäkohtia lapsilla ja enkeleillä, mutta tietyllä tavalla niin ainakin minun mielessä se jotenkin helposti kääntyy sellaiseksi, että enkelit on vähän lapsellisia. Ja sitten taas Raamatun kuva enkeleistä on oikeastaan kaikkea muuta. Varsinkin tämän päivän teksteissä niin hyppäävät oikein hieman toisessa sävyssä esille kuin ne semmoiset perinteiset kiiltokuvat, jossa kaksi vauvakasvoista hyvin pullea kätistä ja poskista siivekästä lasta nojailee pilven reunalla haikeasti toisiinsa päin, niin se ei ehkä minusta täsmää hyvin kuvaan, mitä Raamattu puhuu enkeleistä. Tässä on johdantoteksti. 400-luvulta lähtien on syyskuun 29. päivä omistettu ylienkeli Mikaelille. Taistelu, jonka hän kävi pimeyden valtoja vastaan, liittyy pääsiäiseen. Kristus on saavuttanut ratkaisevan voiton pahan valloista, mutta taistelu jatkuu edelleen maailmassa. Myöhemmin Mikkelin päivästä on tullut kaikkien enkelien päivä, jolloin tutkistellaan heidän merkitystään ja tehtäviään. Jumalan sanan saattajina enkelit suojelevat ja opastavat ihmistä ja muistuttavat häntä Jumalan tahdon mukaisesta elämästä. Ja nykyään Mikkelin päivää vietetään 29.9. tai jos se on arkipäivä, niin sitten seuraavana sunnuntaina. Eli nyt tänä vuonna meillä on yhden päivän ero siitä, että 30. päivä on Mikkelin päivä. Meillä on Raamatun teksteinä Joosuan kirjan 5. luvusta, Apostolin tekojen 12. luvusta ja Matteuksen evankeliumin 18. luvusta. Ja nyt jälleen kerran käy se temppu, että mä oon ihastunut kaikkein eniten tuohon vanhan testamentin tekstiin niin, että minulla on yksi ainoa dia kummastakin noista kahdesta muusta. Että ne käydään hyvin sitten lopuksi semmoisella reippaalla tahdilla. Ja sille on myös sellaiset perustelut, että tuo apostolien tekojen kohta on käyty apostolien tekojen luentosarjalla huomattavasti tarkemmin. Ja sen lisäksi tuo Matteuksen evankeliumi on Mikkelin päivässä on se tilanne, että siellä on sama evankeliumiteksti kaikissa vuosikerroissa. Että jos sattuu käymään niin, että minä tämä luentosarja jatkuu hamaan parusiaan asti, niin silloin mä palaan tähän tekstiin kyllä vielä monta kertaa. Ja näistä kahdesta Uuden testamentin tekstistä minä otankin esille lähinnä semmoiset kohdat, jotka jollain tavalla liittyy siihen tematiikkaan, mihinkä lähden tuon Joosuan tekstin myötä. Ja ajatukseni on siis se, että nyt puhun aika paljon siitä, mitä Raamattu puhuu enkeleistä. Siitä voitaisiin taas pitää varmaan aika montakin luentosarjaa, mutta otan nyt muutaman näkökohdan, jotka minun mielestä aika mukavalla tavalla tuo syvyyttä sitten näihin kaikkiin teksteihin. Lähestytään nyt oikein sitten niin kuin rehellisesti tälleen Mikkelin päivää tästä Mikael ja enkeli ja sanansaattaja näkökulmasta. Ja taustadioja tulee aika monta ennen kuin päästään itse tekstiin. Ylipäätään enkeleistä. Raamatussa pääasiallisimmat sanat, joita käytetään, on mala hebreaksi ja angelos kreikaksi. Ja nämä sanat
ovat kaksi merkityksiä, tai siis ne ovat merkitykseltään tarkoittavat sanan saattajaa tai lähettilästä. Ja asiayhteydestä pitää sitten aina katsoa, että tarkoittaako se jotakin maallista lähettilästä vai taivaallista sanan saattajaa, koska sillä ei ole suoranaisesti merkitystä. Puhutaan, merkitystä on sillä viestillä, joka tulee. Ja joskus meillä on maallisia, joskus taivaallisia sanan saattajia. Tässä on pari esimerkkiä. Ensin maallisista sanansaattajista. Papin suun tulee jakaa tietoa, hänen huuliltaan odotetaan opetusta. Hän on Herran Sebaotin sanansaattaja. Ja tässä käytetään tuota malah-sanaa, ja se, eli enkeliä. Tämä oli, sinällään hauskaa, että tämä on sanansaattajan kirjasta, malakia. Siinä on se sama sana malah niin, taustalla. Ja sitten se oli vanhan testamentin viimeisestä kirjasta ja uuden testamentin viimeisessä kirjassa käytetään ihan samassa merkityksessä. Nyt se on vaan sitten angelossana. Sinä näit 7 tähteä oikeassa kädessäni ja 7 kultajalkaista lamppua ja niiden salaisuus on tämä. 7 tähteä ovat 7 seurakunnan enkelit ja 7 lamppua ovat ne 7 seurakuntaa. Eli näissä tapauksissa niin olisi minun mielestä hyvin väärin tulkittu Raamattu, jos automaattisesti ajatellaan, että siinä on joku taivaallinen henkiolento. Siinä käyttää sanansaattajaa siinä merkityksessä, että on. Se sanansaattaja voisi olla vaikka ihan kenellä tahansa, kuka tahansa sanansaattaja, mutta tässä on vielä aivan erityisesti semmoisena, että on sanansaattaja, niin että viedään Jumalan sanaa. Ihminen vie Jumalan sanaa ihmisille, ja siinähän on enkelinä. Raamattuhan käyttää tämmöisiä sanoja. Meille ne ovat saaneet jonkun aivan tietyn merkityksen. Esimerkiksi juuri päinvastainen sana sitten on saatana, joka meillä on saanut jo erisnimen aseman. Eli se tarkoittaa tiettyä henkiöolentoa. Mutta jos alkukielellä luetaan Raamattua, niin Jumalastakin käytetään nimeä saatana tietyssä kohdassa. Koska saatanan merkitys on vastustaja. Niin yhdessä kohdassa sanotaan, kun Jumala asettui vastustajaksi tielle, niin se oli Bileamin aasille. Niin Jumala asettui saatanaksi tielle, koska se oli siinä tapauksessa yleisnimi ja tarkoitti ylipäätään vastustajaa. Niin kuin enkeli tarkoittaa ylipäätään sanansaattaja, tai toi malah, tai angelus. Tällä tavalla. Sitten taivaallinen henkiolento. Jo esimerkiksi toisesta Mooseksen kirjasta. Jumalan enkeli, joka oli kulkenut israelilaisten joukon edellä, siirtyi nyt kulkemaan heidän perässään, ja pilvipatsas siirtyi pois heidän edeltään ja asettui heidän taakseen, niin että se tuli egyptiläisten ja Israelin joukkojen väliin. Pilven mukana tuli pimeys, mutta israelilaisille pilvi valaisi yön. Kumpikaan puoli ei voinut koko yönä lähestyä toisiaan. Eli tämä oli kohtaus siitä, kun Kaislan meri on edessä ja egyptiläisten sotajoukot ajaa takaa ja kohta tapahtui suuri ihme niin ennen sitä. Siinä oli enkeli suurena, oli tämmöinen henkiolento, jossa, joka teki sitten näitä, oli ihmeiden välikappaleina. Ylipäätään, kun tämä pilvenpatsas tai tulenpatsas, joka johdatti Israelia, niin joskus Raamattu puhuu siinä kohti enkelistä ja jossain kohti Jumalasta. Eli tässä menee sillä tavoin termit jännästi, ovat silleen ristissä, että niin insinööriluonne haluaisi selvityksen, että kumpi se nyt on, Jumala vai enkeli. Mutta jos Jumala lähettää enkelinsä, niin silloin Jumalahan on toiminut. Ne ovat Jumalan sanansaattaja ja Jumala on ne valtuuttanut, että vaikka siellä näin niin kuin todellisuudessa olisi enkeli, joka touhuaa ja näyttäytyy, niin Jumalan työtähän se on. Enkelit ilmestyy Raamatussa hyvin usein ihmishahmossa. Puhutaan nuorukaisista tai miehistä valkoisissa vaatteissa tai puhutaan sotajoukosta. Mutta yksi semmoinen minusta ehkä kaikkein tehokkaimpia harhaanjohtajia on, että kun
jouluevankeliumissa sanotaan, että kedolla paimenten edessä seisoi Herran enkeli. Ja kohta ympärillä oli taivaallinen sotajoukko, niin taiteilijoiden käsitys siitä, mitä tapahtui, niin on se, että on pitkät vartiset torvet ja kiiltävät siivet ja leijutaan taivaalla, vaikka siinä sanottiin, että seisoi enkeli ja ympärillä sotajoukko. Minä en tunnista sotajoukkoa koskaan torvista, mieluummin aseista. Ja niin edelleen. Se, meidän mielikuvitus enkeleiden äärellä on hyvin vilkas. Ja jos ihan tarkkoja ollaan, niin mä en ole vielä Raamatusta löytänyt, ja mä oon vähän kysynyt itseäni viisaammilta Raamatun tutkijoilta, niin enkeli-sanan yhteydessä ei suorasti koskaan mainita siipiä. Yksi lähimmäksi pääsee ilmestyskirjassa se, kun taivaan lailla lensi enkeli. Niin silloin me helposti ajatellaan, että pitäähän sillä olla siivet, mutta toisaalta näyssä nyt voi lentää ilman siipiäkin. Mutta joka tapauksessa se ihmishahmo on se, missä useimmiten enkeli ilmestyy. Monet vanhan testamentin, tai itse asiassa monet Raamatunkin tapahtumat on semmoisia, että niinku tajutaan, että ne oli enkeleitä vasta sitten, kun ne hävisi jotenkin oudosti. Joten siihen astihan niiden on täytynyt näyttää ihan tavallisilta. Raamatussa kyllä puhutaan sitten siivekkäistä olennoista, ja ne ovat myös yhtä lailla enkeleitä. Ja siksi on ihan perusteltua sanoa, että enkeleillä voi olla myös siipiä. Esimerkiksi kerubit ja serafit, heidän yhteydessä puhutaan usein siivistä. Ja sitten näyissä, niin ne saattaa olla hyvin erikoisia. Joku Hesekielien kirjan alku näkyy, niin siinä oli neljät kasvot ja pyöriä ja kuudet siivet ja ympäri silmiä. Että se oli niin kuin kaikin puolin aika erikoisia tapauksia. Ja sitten heistä puhutaan, että nämä oli kerubeja. Ja jos mä oikein muistan, niin se kohta, missä ollaan vanhassa testamentissa nähdään saatanan niin kuin aikaisempi loisto, niin siinä muistaakseni puhutaan vartijaenkelistä ja serafista. Nyt en pysty palauttamaan mieleen, että oliko se missä kohti Hesekielin kirjaa, vai mistä. Se saattoi olla Hesekielin kirjassa, mutta tämmöinen. Näin. Ja vähän lisää enkeleistä. Enkelit mainitaan 60 Raamatun kirjassa. Raamatussa on 66 kirjaa, joten ne vilahtelee huomattavan usein. Vanhassa testamentissa ainoastaan Ruut ja Ester ovat kirjoja, jossa ei mainita enkeleitä. Missään Johanneksen kirjeissä ja Jaakobin kirjeissä, niin niissäkään ei mainita enkeleitä. Mutta siis ne on vaan niin kuin pikemminkin poikkeus vahvistaa säännön, että todellakin enkeleitä mainitaan hyvin usein. Enkeleistä tästä voisi kerätä Raamatun kohtia ihan hirveän määrä ja laittaa vaikka kuinka paljon asiasanalistoja, että minkälaisia enkelit ovat Raamatun kuvauksissa, mutta tässä nyt muutama sana. Ensinnäkin Raamatussa enkelit kuvataan synnittöminä, ikään kuin että ovat langenneet enkelit, jotka ovat siis hyvinkin pahoja ja täynnä syntiä, ja sitten ovat synnittömät enkelit, jotka eivät ole langenneet. Eli kaksi joukkoa, ja sitten ymmärtääkseni semmoinen tilanne, että se on vakioitunut tämä tilanne, että langenneilla ei ole parannuksen mahdollisuutta, ja näillä toisilla ei ole enää mahdollisuutta langeta. Niin näin mä olen tämän asian ymmärtänyt. He ovat voimakkaita ja nöyriä palvelijoita. Tässä mielessä hyvin esimerkillisiä Jumalan palvelijoita. Ja sen lisäksi he ovat palvelevia henkiolentoja, lähetetty palvelemaan niitä, jotka saavat pelastuksen. Että tässä on niin kuin mielenkiintoisia, mä en ole kerännyt tähän monia Raamatun kohtia, vaan ihan muistiparasti siteeraan sitä, että toisaalta puhutaan siitä, kuinka ne on lähetetty niitä varten, jotka saa autuuden palvelemaan, täyttämään Jumalan tehtäviä. Ja toisaalta Paavali puhui siitä, että ettekö te tiedä, että me tulemme tuomitsemaan jopa enkeleitä. Että tietyllä tavalla Raamattu asettaa enkelit ihmisten palvelijoiksi. Mutta yhtä lailla sanoo, että ne ovat viisaudessa ja voimassa paljon suurempia kuin ihmiset. Ja tavallaan Jumalan maailmassahan tämä on ihan totta. Jeesuskin jo opetti, että suurin on se, joka palvelee. Hän itse uhrautui kokonaan. Enkelit on annettu palvelemaan. Ja ne, jotka niin kuin tuntuu, että ei palvele ketään, niin ne on ihmisiä sitten. Ja ne on ne vähäarvoisimmat ja sitten vähiten palvelevatkin vielä.
Tässä on Pietarin kirjasta kohta. Nuo itseään täynnä olevat röyhkimykset, puhutaan ihmisistä, pilkkaajista, eivät kaida herjaamasta henkivaltojakaan, vaikka edes enkelit, joilla on enemmän voimaa ja valtaa, eivät Herran edessä niitä herjaa ja tuomitse. Synnittömiä, voimakkaita, nöyriä ja palvelevia. Enkelit ilmestyy Raamatussa hyvin usein pelastushistorian erilaisissa käännekohdissa. Enkelit eivät ole siis semmoisia, että ne on niinku ihan jatkuvasti siellä koko ajan sorkkimassa sormensa eri asioihin. Mutta tämmöinen kuva jää, kun luetaan esimerkiksi Jeesuksen syntymään ja kuolemaan ja ylösnousukseen liittyviä tapahtumia, kun ne ovat todellakin Jumalan maailman kaikkein keskeisimpiä tapahtumia. Niin siellä on vähän väliä enkelit. Ilmestyy. Että jos teitäkin oltaisiin ilman tuota listaa, jota on jo moni lukenut, niin jos kysytty, että montako kertaa Jeesuksen syntymän kohdalla enkeli ilmestyi, niin siitä olisi saattanut pari kohtaa jäädä sanomattakin, ja ei tämäkään ole tyhjentävä lista, mutta se, että ihan ensimmäiseksi enkeli ilmestyy Sakariakselle, kertoo Johannes Kastajan syntymästä edeltää Jeesuksen syntymää, ennen kuin sitten ilmestyy Maria. Sitten Marialle ilmestyy enkeli, sen jälkeen ilmestyy Joosefille, että rohkaisee, että älä nyt jätä sitä Mariaa, että pelkästään Maria ei sitä ilmoitusta kaivannut, vaan kyllä se on semmoinen shokki Joosefille, että siinä vaiheessa tarvitaan jo enkeli Joosefinkin luokse. Sen jälkeen tulee ilmoitukset unessa, Herra ilmestyi tietäjille, että palatkaa eri tietä, Joosefille uudelleen, lähtekää Egyptiin, Egyptistä ilmestyi taas, että nyt palatkaa. Ja siinä on vasta syntymäkertomuksiin liittyvät ilmestykset. Ja sen jälkeen tulee palvelemaan Jeesusta erämaan kiusausten jälkeen Getsemaanessa, ylösnousumuksen tienoilla ilmestyy enkeli opetuslapsille. Ja vielä Jeesuksen taivaaseen astuessa on kaksi valkopukuista miestä, ihmette sanoo, että mitä te siinä tölläätte taivaalle, että niin sieltä se Jeesus tulee takaisin. Mistä Jeesus sanoi, että hän tulee enkelien kanssa ja niin edelleen. Tärkeissä käännekohdissa enkelit on koko ajan mukana. Ja siksi vaikka Raamatussa ihan jatkuvasti vilisee nuo enkelit, se ei tarkoita, että meidän pitäisi jotenkin hirveän paljon tavoitella tai odottaa sitä, että enkelit puuttuu meidän elämään. Siihen suuntaan ollaan menossa tässä kaikkineen. Varsinkin kun uuteessa, aivan erityisesti Uudessa testamentissa, kielletään palvomasta enkeleitä. Teidän voittajan palkintoanne ei saa riistää teiltä kukaan, joka nöyryyttää itseään kieltäymyksin, vajoaa näkyihinsä ja palvoo enkeleitä. Sellaisen ihmisen tekevät hänen omat tyhjät ajatuksensa ylpeäksi, eikä hänellä ole yhteyttä Kristukseen. Enkeleiden palvominen on vähän, se on semmoinen aika muodikas tapa, koska enkeleistäkin voidaan puhua aika hyvin ilman Kristusta. Enkelit on semmoinen kiva, suloinen tapa lähestyä vaikkapa yliluonnollisia asioita tai ajatella muuten kauniita ajatuksia. Että kun sopivasti enkelistä puhuu, niin se ei eroa millään satujen haltia keijuista tai muuta vasta. Se on kauniita ajatuksia. Ja siksi kaikki tämmöinen niin kuin tuonpuoleisen yhteyden ottaminen ilman Kristusta on se on jotain, mitä meille ei ole suotu. Joo. Joo, ja toi on... Se on oikeasti iso riski ja jopa niin paljon, että mulla on ystäviä, joilla on henkien erottamisen armolahja ja he on kokeneet, että kristillisessä toiminnassa niin heidän lahjansa on aktivoitunut tilanteessa, jossa aletaan puhua enkeleistä vähän niin kuin messiaista. Että ruvetaan, että enkelit nousee tärkeimmäksi huomion kohteeksi ja kun kyse oli palvelevista hengistä, niin silloin katsotaan ihan väärään suuntaan. Tässä asiassa semmoinen sanonta toimii oikein hyvin, että hyvä on parhaan vihollinen. Että jos me lähdetään palvomaan enkeleitä, silloin me hukataan se, mitä ihan oikeasti palvoa. Uudessa testamentissa suoraan kielletään tämmöisiä. Ilmestyskirjassa on kaksi kohtaa, niistä toinen. Minä heittäydyin hänen jalkoihinsa kumartaakseni häntä, mutta hän sanoi, älä tee niin. Minä olen vain Jumalan palvelija niin kuin sinä ja veljesi, jotka olette Jeesuksen todistajia. Jumalaa sinun tulee kumartaa. Mä laitoin tähän diaan kuitenkin tuollaisen, että erityisesti uuteessa kielletään palvomasta enkeleitä, koska mä en ole ihan varma, löytyykö hyvin selkeästi tämmöistä käskyä vanhan testamentin puolella, koska siellähän enkelit jollain tavalla olivat välimiehiä. Niin kuin Paavalikin sanoo siitä, että
Mooses sai lain enkeleiden kautta. Ja sitten me ollaan saatu evankeliumi Kristuksen kautta. Tämä oli muuten hebrealaiskirjettä, anteeksi, eikä Paavali. Niin, se ajatus siitä, että enkelit edustivat hyvin pitkälti Jumalaa. Tämän päivän vanhan testamentin tekstissäkään niin kuin kaikki kunnioituksen osoitukset, jotka siinä osoitetaan enkeliä kohtaan, niin niitä ei kielletä. Ei siinä suorallisesti ehkä palvotakaan, mutta semmoinen kunnioittava asenne. Ja muutamia raamatun kohtia, että me tässä tehdään tarkempaa tutkimusta, että löytyykö vanhasta testamentista tämmöistä kieltoa. Meidän kristittyjen näkökulmastahan sillä ei ole mitään merkitystä, koska uusi testamentti Jeesuksen myötä ilman muuta kieltää, että enkelit eivät ole välimiehiä, koska on tullut Kristus, joka on ainoa välimies. Aikaisemmin vanhan testamentin aikana enkelit olivat ne, jotka Jumala käytti välimiehinä lakia tuomaan. Mutta kun tuli uusi liitto, niin nyt on ihan ehdottomasti sanottu, että ei saa palvella enkeleitä tai palvoa enkeleitä. Enkelit ovat pikemminkin meidän palvelijoita tai kanssapalvelijoita. Jumala on se, jota palvotaan. Sitten tarkennetaan. Toinen kaveri, joka Raamatussa mainitaan nimeltä enkeleistä, on Mikael. Gabriel mainitaan, se on tutumpi siinä mielessä, että hän on jouluevankeliumeissa usein luettu, mutta Mikael on toinen kahdesta Raamatussa mainitusta enkelistä. Sen lisäksi vanhan testamentin apokryfikirjoissa, jotka ovat juutalaisille tärkeitä, ja myös katolisessa kirkossa luetaan paljon apokryfikirjoja, siellä mainitaan enkelit Uriel ja Rafael. Ja sitten jos googlainen, ja en tiedä, että mistä ne tiedot lopulta tulee, että osittain ehkä katolisessa perimätiedossa ja muuten, niin kun aina puhutaan seitsemästä arkkienkelistä, niin sitten vielä listaan tulee lisäksi Barachiel, Salafiel ja Jehudiel, ja en tiedä mistä se nousee. Mistä nämä nimet tulee, mutta seitsemästä arkkienkelistä puhutaan niin katolisessa ja käsittääkseni myös juutalaisessa perimätiedossa. Mutta Raamattu kertoo meille vain Mikaelin ja Gabrielin. Mikael esitetään Raamatussa aivan erityistehtävissä. Hän on aivan erityisesti Jumalan kansan suojelija ja koko enkeleiden sotajoukon päällikkö tai komentaja. Taivaassa syttyi sota. Mikael ja hänen enkelinsä kävivät taisteluun lohikäärmettä vastaan. Lohikäärme enkeleineen teki vastarintaa, mutta kärsi tappion, eikä sille ja sen joukolle ollut enää sijaa taivaassa. Tämä on ilmestyskirjakohta, ja tämä liittyy, ilmestyskirjan luennolla on käsitelty näitä enemmän, mutta sitten meidän johdantotekstissä puhuttiin, että Mikael erityisesti voitti, Mikaelin voitto liittyy pääsiäisen tapahtumiin. Ja siinähän herää helposti kysymys, että no miten niin, että Jeesushan silloin voitti. Jeesus voitti kuoleman. Kyllä, se on puhdasta Jeesuksen kunniaa. Mutta kun enkeleistä puhutaan, niin taivaallisessa hierarkiassa näyttäisi siltä, että esimerkiksi saatanalla on oikeus ollut istua Jumalan kasvojen edessä taivaissa ennen kuin kuolema on voitettu. Jobin kirjassa esimerkiksi saatana seikkaili siinä, missä muutkin Jumalan enkelit Jumalan kasvojen edessä. Ja sitten puhutaan, että heitettiin alas taivaasta. Ja ilmestyskirjassa tämä kohta ei puhu mistään niin kuin lopullisesta, tai ei puhu maailman lopusta, vaan siitä voitosta, jonka Kristus toi. Ja siinä mielessä vaikea sanoa, miten nämä asiat on mennyt. Mutta näyttäisi siltä, että jos tämä puhuu muutakin kuin vertauskuvallisuutta, niin se tarkoittaa, että siellä, kun Kristus on voittanut, silloin on todettu, että saatanan joukolla ei ole enää oikeutta olla täällä. Joten Mikael enkeleineen ajaa toisen joukon pois. Se on niin kuin toinen todellisuus siinä, missä samalla Kristus on voittanut ja vienyt oikeuden syyttää Jumalan valittuja Jumalan edessä. Siihen asti Jumala itse oli antanut sen oikeuden. Sinä päivänä, jona siitä syöt, sanottiin ihmiselle, olet kuoleman oma, kuulut kuolemalle. Eli saatana on ollut laillinen oikeus. Mutta kun Kristus nousi kuolleista, se oikeus otettiin pois. Ja silloin Mikael joukkoinen voi ajaa saatanan ja enkelit pois taivaasta. Näin minä tämän asian itse ymmärrän. Siitä huolimatta, että Mikael on aika kova kaveri, mä aina sitä sanon, että se on siellä,
siinä missä Jeesus olisi kiva siinä missä Jeesuksen tapaa taivaassa, niin hyvin mielenkiintoista olisi nähdä enkeliarmeijan komentaja, kun suomalaisten armeijoiden komentajilla on tuota henkilökohtaista auktoriteettia aika paljon ja rautoja kauluksissa, niin minkälainen on enkeliarmeijan komentaja? Se olisi mukava tavata. Mutta kuten sanottu, vaikka on voimaa ja valtaa, ne ovat nöyriä, uskollisia palvelijoita, eivätkä tee sellaista, mikä ei heidän valtuuksiin kuulu. Muun muassa tuomion julistaminen. Tämä on Juudan kirjeestä ja perustuu ilmeisesti juutalaiseen perimätietoon. Ei edes ylienkeli Mikael kiistellessään Mooseksen ruumiista paholaisen kanssa rohjennut herjata eikä tuomita tätä, vaan sanoi, nuhdelkoon Herra sinua. Koko enkeli sotajoukon komentaja voisi kuvitella, että siinä on semmoinen kaveri, että sillä on jo varaa sanoa saatanasta muutama paha sana. Mutta koska hän totesi, että tuomion voi sanoa vain Jumala, niin sanon, että tuomitkoon sinut Jumala, nuhdelkoon sinua Jumala. Ja siksi Mikaelin nimi on jotenkin hyvin puhutteleva hebreankielinen lause, kuka on niin kuin Jumala. Ei edes enkeleiden sotajoukon komentaja. Ja nyt, tässä oli ensin enkeleistä, ja nyt aletaan siirtyä kohti meidän vanhan testamentin tekstiä, joka sijoittuu Jerikon valloituksen valmistautumisvaiheeseen. Israel oli just yrittänyt Jordanin, ja siellä oli Israelin joukot leiriytyneet Jordanin toiselle puolelle Jerikon kohdalle ja odottamaan, että miten tämä homma tästä lähtee käyntiin. Takana oli kohtalaisen puhuttelevat vaiheet. Oli vedetty 40 vuotta sakkokierrosta, koska ei oltu päästy edes niin pitkälle kuin äsken. Eli oli tultu vasta Jordanin toiselle puolelle, missä oli alkanut valtava kapina. Tiedustelijat oli käyneet katsomassa luvattua maata ja tiedustelijat oli todennut, että me ei ikinä voiteta sitä kansaa. Siellä on semmoisia kansoja ja joukkoja, että me ei pärjätä. Tästäpä tämä tausta otetaan se ihan kirjaimesti, eikä niin kuin itse selittäen. Kansa alkoi huutaa Moosesta vastaan, mutta Kaaleb tyynnytteli sitä ja huusi, me hyökkäämme sinne heti ja otamme maan haltuumme. Me pystymme siihen. Mutta miehet, jotka olivat käyneet siellä hänen kanssaan, sanoivat, emme me pysty käymään sen kansan kimppuun. He ovat vahvempia kuin me. Kertomuksillaan he saivat israelilaiset tuntemaan pelkoa Kanaanin maata kohtaan. He sanoivat, maa, jota kävimme tutkimassa, vie hengen niiltä, jotka sinne asettuvat. Kaikki ihmiset, jotka siellä näimme, olivat hyvin kookkaita. Näimme siellä myös jättiläisiä, jättikokoisia anakilaisia. Me tunsimme itsemme heidän edessään pieniksi kuin heinäsirkat, ja sellaisilta me varmaan näytimmekin heidän silmissään. Silloin kansa alkoi itkeä ja parkua ja valitti koko yön. Kaikki israelilaiset nurisivat Moosesta ja Aaronia vastaan ja sanoivat heille, kumpa olisimme saaneet kuolla Egyptissä? Kumpa edes saisimme kuolla täällä autiomaassa? Miksi Herra vie meidät tuohon maahan? Me kaadumme taistelussa ja naisemme ja lapsemme joutuvat vihollisen saaliiksi. Parempi meidän olisi palata Egyptiin. He sanoivat toisilleen, valitaan uusi johtaja ja palataan Egyptiin. Jumala sanoi, että oli 10. kerta, kun te kapinoitte ja nyt alkaa sakkokierros niin, että kaikki yli 20-vuotiaat sotakelpoiset miehet kuolee autiomaassa ja sitten te pääsette sinne. Vain Kaaleb ja Joosua, kaksi niistä 12 tiedustelijasta, jotka puolustivat, että kyllä Jumala pitää meistä huolen, niin he saivat tulla Jordanin yli 40 vuoden päästä. Edes Mooses itse ei päässyt. Ja nyt toinen niistä miehistä, Joosua, on siinä kansanjohtaja. Hän ihan varmaan miettii tapahtunutta. Niin, me käytiin katsomassa ja oikeassahan ne miehet oli siinä, että jättiläisiä täällä asuu. Ne on valtavia kansoja. Meidän kansa ei ole kasvanut yhtään siitä. Sotakelpoisten miesten määräni oli vähentynyt 2000 miestä. On niitä silti yli 600 000, mutta niin. 3550 tässä on lähtiessäköhän se oli. Ja sitä luokkaa, ja sitten se 601 000 ja risat, kun saavuttiin. Niin. Hän muistaa varmasti nämä tapahtumat. Hän muistaa, että hän on Kaalebin kanssa ainoa, joka pääsi yli. Ja
nyt hän johtaa. Nyt hän joutuisi ottaa vastuun niistä sanoista. Hän sanoi, että kyllä me voitetaan. Veenkö minä nyt tämän kansan surman suuhun? Puhuinko minä perättömiä? Ja vaikka ei näin epäileviä kysymyksiä siitä huolimatta, nyt alkaisi kohta sota. Niin kyllä siinä johtajalla voi olla monenlaiset mietteet, ja en tiedä missä seuraava episodi käydään meidän vanhan testamentin tekstin, mutta voisin kuvitella, että Joosua siellä kävelee jossain Jordanin rannalla, ja sitten sit tapahtuu seuraavanlaista. Oho, no joo, kun mä tuon meille sanoinkin. Jerikon lähellä ollessaan Joosua näki eräänä päivänä edessään miehen, jolla oli paljastettu miekka kädessään. Joosua meni miehen luo ja kysyi häneltä, oletko meikäläisiä vai vihollisiamme? Mies vastasi, en kumpaakaan. Olen Herran sotajoukon päällikkö ja olen juuri saapunut tänne. Silloin Joosua lankesi polvilleen, kumartui maahan saakka ja sanoi, Herrani, mitä tahdot minun tekevän? Herran sotajoukon päällikkö sanoi Joosualle, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä. Ja Joosua teki niin. Aika huikea tilanne kaikkineen. Taaskin joku elokuva käsikirjoittaja, joka osaisi tähän jonkinnäköiset jutut kirjoittaa ympäri, niin vois varmaan maalata vielä paljon enemmän, mitä minä tuossa maalasin. Että mitä se on kaiken ton jälkeen, kun tullaan. Kohdataan paljastettu miekka kädessä oleva mies. Joosua ehkä miettii, että siinä on vihollinen. Tai jos se ei ole vihollinen, niin onko se joku kapinoiva oman joukon jäsen, joka on päättänyt, että lähdetään sotaan. Valmistaudutaan sinne omin neuvoin tai sitten, että ollaan lähdössä karkuun, niin kuin suuri osa oli viimeksi tiedustelijoista lähdössä. Mä en tiedä, mitä kaikkea päässä pyörii. Okei. Mä en enää, kato, mulla on se siunaus, että mä en itse muista, mitä mä aina sanon. Mutta Jumala oli kolmas vaihtoehto. Hän kertoo, että tässä on sotajoukon päällikkö, jolla on tultu avuksi. Ja se on aika kova veto. Se on hyvin samankaltainen tilanne. Niin tarkoitin, että tämä vanhan testamentin teksti oli se, mikä oli siellä. No niin joo, se on ollut. Joo. Eli tästä ei ole hirveän kauan aikaa, kun meillä oli tämä vanhan testamentin tekstinä, ja tämä on hyvin samankaltainen tilanne. On siis tilanne, kun, oliko se nyt syyrialaiset on hyökkäilemässä Israelin ja etsimässä Elisaa käsiksi ja käsiinsä, ja Elisan palvelija huomaa, että nyt joukkoa piirittää. Kun Jumalan miehen palvelija aamulla nousi ja meni ulos kaupungin ympärillä, oli kaikkialla sotilaita, hevosia ja vaunuja. Palvelija sanoi Elisalle, voi herrani, mitä me nyt teemme? Älä pelkää, Elisa vastasi. Meillä on puolellamme enemmän väkeä kuin heillä. Hän rukoili Herraa ja sanoi, Herra, avaa hänen silmänsä, jotta hän näkisi. Herra avasi palvelijan silmät ja hän näki, että vuori Elisan ympärillä oli tulisia hevosia ja vaunuja täynnä. Eli tämä oli tosiaan silloin vanhan testamentin tekstinä jo muutamia aikoja sitten, niin siinä oli valtavan rohkaisevaa. Elisa näki jotain, joko sielunsa silmin tai silmin, ja halusi, että hänen palvelijansa näkee saman asian. Ja nyt tapahtuu ikään kuin samankaltainen tapaus, kun Joosualle tulee ja esittäytyy, että minä olen Jumalan sotajoukon päällikkö, että kelpaako apu. Niin voin vain kuvitella, miten rohkaiseva viesti se on. No se on jotenkin niin huikea toi sananmuotokin, millä se kaveri tulee. Olen Jumalan sotajoukon päällikkö, olen juuri saapunut tänne. No se, siinä on jotakin semmoista, että niinku, lähetettiin tosi iso herra ja sitten niinku, joo, juuri olen saapunut tänne ja tässä ollaan valmiina töihin, että mitäs me ollaan tekemässä. Yksi raamatunselitysteos halusi katsoa tätä asiaa siitä näkökulmasta, että siinä oli sellainen ajatus, että koska tässä ei kielletty palvomasta ja kumartamasta, niin se ei voi olla enkeli, koska raamatussa enkelit kieltävät.
Mutta kun mulla on edelleen vähän se ajatus, että se taitaa olla enemmän Uuden testamentin puolella, niin se kielletään. Eli tässä vaiheessa tämä toimii ikään kuin välimiehenä ennen kuin on esitelty välimies Kristus. Ja nimenomaan mulla itsellä tämä ajatusmalli jatkuu tässä, koska mun mielestä tämä saarnaa tosi paljon minun mielestä juuri sillä, että se on Jumalan enkeleiden sotajoukon päällikkö. Ihan varmaksihan ei tietenkään uskalla väittää, että kun minua viisaammat ovat sitä mieltä, että niin, tai jotkut minua viisaammat on sitä mieltä, että tässä saattaa näyttäytyä itse Jeesus Kristus jossain muodossaan ennen kuin hän on syntynyt ihmiseksi. Mutta mä itse näen, että mieluummin siinä on enkelistä kyse. Ja tuossa oli melkoinen Israelin kansan suojelusenkeli. Ja tässä on jo pieni maistiana evankeliumitekstistä. Katsokaa, ette te halveksi yhtäkään näistä vähäisistä, sillä minä sanon teille, heidän enkelinsä saavat taivaissa joka hetki katsella minun taivaallisen isäni kasvoja. Tämä on semmoinen viittaus, jossa mietitään, että onko tosiaan kaikilla lapsilla tai onko kaikilla Jumalan lapsilla suojelusenkeli. Ja tätä kohtaa ainakin vähän vahvistaa tapaus apostolien teosta, joka taas liittyy aika lähelle meidän epistolatekstiä. Tämä kyseinen jae ei kuulu siihen epistolatekstiin, mutta on samoihin tapahtumiin liittyy. Pietari oli juuri vapautunut vankilasta ja sitten kun koputtelee seurakunnan kokoutumispaikan ovelle, tunnettuaan Pietarin äänen tyttö kuitenkin ilahtui niin, että portti jäi häneltä avaamatta. Kun hän ryntäsi sisään kertomaan, että Pietari seisoi portilla, oletko järjiltäsi, sanoivat toiset. Tytön yhä inttäessä sanoivat, se on hänen enkelinsä. Jotenkin automaattisesti ajatellen, että Pietarilla oli enkeli. Ja liittyykö se ajatukseen, että kaikilla kristityillä on enkeli vai että kaikilla juutalaisilla on enkeli, vaikea sanoa. Mutta näin ajateltiin. Ja tämä kohta myös kertoi, että juutalaisuudessa ajateltiin, että suojelusenkeli ilmestyessään ihmishahmossa näyttäisi siltä ihmiseltä itseltään. Enkelithän ovat henkiä, ovat palvelija henkiä, joten kun he ilmestyvät, niin se on aina tietyllä tapaa ilmestys, jos he eivät kerran ole ruumiillisia, vaan iankaikkisia ruumiittomia olentoja. Vaikea sanoa. Tästä enkeleistä meille kerrotaan Raamatussa vähemmän, mitä meitä kiinnostaisi kuin meitä. Kuitenkin tämmöiset asiat kiinnostaa aina hirveän paljon, mitkä ei, millä ei ole suoranaisesti merkitystä, mutta on vaan kauhean kiinnostavaa. Mutta suojelusenkeleistäkin puhutaan, mutta vielä ehkä enemmän juurikin tämmöisellä näkökulmalla, että niin se on tämmöinen joukon suojelusenkeli, ja aivan erityisesti nyt lähetettiin Joosualle avuksi Mikael, sotaväen päällikkö. Ja tämä näyttäytyy myös Danielin kirjassa. Danielin kirjassa tätäkin käsiteltiin ilmestyskirjan luentosarjalla, otan tähän nopeasti tämän saman asian kuitenkin. Niin Danielin kirjassa tavallaan näin insinööriaivoilla tulee sellainen olo, että siellä kerrotaan, miten rukous vaikuttaa. Että miten se käytännössä teknisesti tapahtuu joissa asioissa. En tiedä, mutta tämä on hyvin joka tapauksessa mielenkiintoinen. Tämä on Danielin kirjan 10. ja 12. luvusta pätkiä. Luen nämä kaikki. Ja tämä on tilanne, jossa enkeli Gabriel ilmestyy Danielille. Hän sanoi minulle, älä pelkää Daniel, sinun sanasi kuultiin ensimmäisestä päivästä alkaen, jolloin nöyrästi pyysit ymmärrystä Jumalalta. Minä olen tullut sinun sanoisi vuoksi. Persian enkeliruhtinas on vastustanut minua 21 päivää, mutta Mikael, yksi suurimmista enkeliruhtinaista, tuli auttamaan minua. Tästä syystä minä olen viipynyt siellä Persian kuninkaiden luona. Hän sanoi, tiedätkö, miksi olen tullut luoksesi? Nyt minä palaan taistelemaan Persian enkeliruhtinasta vastaan, ja kun olen lähtenyt luotasi, Kreikan enkeliruhtinas tulee. Mutta minä kerron sinulle, mitä on merkitty totuuden kirjaan. Ainoa, joka tukee minua heitä vastaan, on teidän enkeliruhtinaanne Mikael. Silloin astuu esiin Mikael, suuri enkeliruhtinas, joka seisoo kansasi suojana, ja tulee ahdistuksen aika, jonka kaltaista ei ole ollut siitä alkaen, kun kansoja on ollut aina tuohon aikaan saakka. Mutta sinun kansasi pelastuu jokainen, jonka nimi on kirjoitettu kirjaan. Ja tässä, näissä kohdissa sanotaan ihan hirvittävän paljon. Siellä sanotaan, että sinun kansasi
suojana on enkeliruhtinas Mikael. Ja sitten siinä puhuttiin tuommoista, että nyt olen taistellut Persian enkeliruhtinasta vastaan, sitten tulee Kreikan enkeliruhtinas. Ja Danielin kirjan näyt liittyy siihen maailman valtoihin, kuinka Persia, kuinka on Assyria, kuinka Persian ja Median kuninkaat hallitsevat Israelia. Tiedettiin ennustus, että Kreikan kuninkaat, Aleksanteri Suuri ja muut, niin ne hallitsee Israelia, valtaavat milloin mitäkin. Ja näyttäisi siis siltä, että niin... pistän tuohon... Joo, mä kaivelen noita tioja he kerran, mutta näyttäisi siis siltä, että tuossa kerrotaan, Gabriel kertoo, mitä tapahtuu enkeleiden maailmassa samaan aikaan, kun maailma, täällä ihmisten maailmassa tapahtuu niitä asioita, jotka ihmiset näkee. He näkee, kuinka Israelin vallottaa ensin Persia tai hallitsee, sitten tulee Kreikka. Ja sitten Gabriel kertoo, että sinä aikana minä taistelen ensin Persian enkeliruhtinaiden kanssa ja Mikaelon apuna, koska hän on teidän enkeliruhtinainen. Sitten taistellaan Kreikan enkeliruhtinasta vastaan. Ja kaikki nämä taistelut alkoi, kun Daniel rukoili. Niin sanonta on, että rukous liikuttaa kättä, joka liikuttaa maailmaa. Eli Paavali käyttää tämmöistä sanaa. Emmehän me taistele ihmisiä vastaan, vaan henkivaltoja ja voimia vastaan, tämän pimeyden maailman hallitsijoita ja avaruuden pahoja henkiä vastaan. Ja nyt toisaalta käytän todella tämmöistä innokasta kieltä puhumaan hengellistä taistelusta, ja toisaalta mä puhun ihan vaan tästä todellisuudesta, jossa me eletään. Ja nyt käytän tämmöistä ajatusta, jota en ole kenenkään kuullut käyttävän, joten olkaa hyvin varovaisia siitä. Arvioikaa ja puntaroikaa tätä. Mutta mä väitän näin, että siis ihmiset ja enkelit taistelee eri rintamilla, vaikka taistelu on sama. Yhdistävä tekijä on armeijan ylipäällikkö. Eli otetaan Suomen armeijasta esimerkki, mikä musta nauratti, kun rupesin miettimään, että niinhän se on. Suomen armeijalla on komentaja, aina joku neljän leijonan kenraali, joka komentaa sotajoukkoja. Ja sitten taas siviilejä hallitaan toisilla järjestelmillä, mihin asti mennäänkään. Mutta se, mikä yhdistää, on presidentti, koska se on sekä armeijan ylipäällikkö, että myös siviilipuolella kansanjohtaja. Meillä on Jeesus Kristus. Ja hän on se, joka johtaa meitä kristittyjä. Enkeleillä on sotapäällikkö Mikael, mutta sekin alisteisena sille kaiken voittaneelle ylipäällikölle Kristukselle. Ja meillä on omat taistelumme, vaikka ne on Jumalan maailmasta kaikki sitä samaa. Niin kuin Daniel sai kuulla, että enkeleiden maailmassa tapahtuu taisteluja, kun hän rukoilee. Ja ne näkyy, ne on rinta rinnan sen kanssa, mitä tapahtuu tässä maailmassa. Niin me voidaan minun mielestä ajatella tällä tavoin, jos me halutaan miettiä tämän niin kuin hengellisen taistelun näkökulmasta, että kun me rukoillaan, niin se ei ole vain jotain hurskaita toiveita, että Jumalan maailmassa tapahtuisi jotain ja Jumala nyt ohjaisi meidän elämää, vaan se on jotain tämmöistä tietyllä tavalla hengellistä sodankäyntiä. Me voidaan rukoilla Jumalaa, joka pistää enkelinsä työhön. Ja tuossa oli aivan erityisiä, jotenkin niin kuin aivan erityisellä tavalla toi Mikael, josta puhutaan, että Mikael, suuri enkeliruhtinas, joka seisoo kansasi suojana. Ja silloin pelastuu jokainen, jonka nimi on kirjoitettu kirjaan. Nyt mä tiedän, että jotkut Israelin ystävät niin vetää mut hirteen, kun mä tämän sanon. Mutta Raamatussa minun mielestä ihan selvästi annetaan kristityille samoja etuoikeuksia kuin juutalaiselle kansalle vanhassa testamentissa, koska on lopulta olemassa vain yksi Jumalan kansa. Vanhan liiton aikana se oli juutalainen kansa, ja kristityt ovat saaneet saman oikeuden. Erityisesti Paavali, joka oli itse juutalainen, sanoi, että ikään kuin ne, jotka ovat luopuneet
ne juutalaiset, jotka eivät ole kääntyneet Kristuksen puolelle, niin ne on leikattu pois Kristuspuusta. Juutalaisuus on edelleen Jumalan valittu kansa. Sillä on nähtävissä, että Raamatussa on ennustuksia maailman loppuun asti juutalaisista. Mutta hyvin monella tavalla kristityt ovat saaneet, me ollaan Jumalan lapsen, me ollaan saatu Jumalan lapsen asema. Ja meidän nimet on kirjoitettu taivaan kirjaan, niin kuin Jeesuskin sanoo, kun me uskotaan Kristukseen. Ja nyt kun me puhutaan täällä Mikaelista, suuresta enkeliruhtinaasta, joka seisoo kansasi suojana, niiden suojana, joiden nimi on kirjoitettu kirjaan, niin on hyvin perusteltu, että me vietetään Mikaelin päivää, koska me saadaan, näin minä tämän asian näin ja uskon, että me saadaan uskoa, että kun me rukoillaan Jeesusta, niin tarpeen vaatiossa hän lähettää Mikaelin joukkoineen kansansa suojaksi. Ja musta nämä on tosi isoja asioita rukouksesta. Mä, joka en ole itse niin kovin rukouksen ihminen, sit kun mä näitä asioita tälleen tutkiskelen, niin yhtäkkiä tulee huomattavasti semmoinen rukoilevampi mieli. Tulee semmoinen olo, että kas kummaa, että nyt ihan oikeasti tämä rukous on aika iso juttu. Minun kaltaiselle ihmiselle tämmöinen, kun väännetään tälleen rautalangasta, niin tulee semmoinen olo, että no niin, nyt kannattaa rukoilla. Nyt minä tiedän, miksi kannattaa rukoilla. Rukouksen ihmiset tietää sen muutenkin. Mutta näin tämmöiselle insinöörityypille, niin tämmöinen tapa on aika kivasti selitetty, että kannattaa muuten rukoilla. Toisinaan Jumala lähettää siltä toiselta rintamalta enkeleitä erityistehtäviä, jotka tarkoittaa, että sitten jollain tavalla ne enkelit niin kuin toimii tässä niin kuin meidän näkyvässä maailmassa. Ja nyt päästään sitten Uuden testamentin tekstiin, ja siellä on yksi erityistapaus siitä, kuinka Jumala lähettää tänne rajan yli erityistehtäviin kaveriin. Pietaria pidettiin vangittuna, mutta seurakunta rukoili lakkaamatta Jumalaa hänen puolestaan. Sen päivän vastaisena yönä, jona Herodes aikoi asettaa Pietarin oikeuden eteen, Pietari nukkui kahden sotilaan välissä. Hänet oli sidottu kaksin kahlein ja lisäksi vankilan ovella oli vartiomiehet. Mutta yhtäkkiä hänen edessään seisoi Herran enkeli ja huone oli täynnä valoa. Ja enkeli töytäisi Pietarin hereille sanoen, nouse kiireesti. Kahleet putosivat Pietarin käsistä. Enkeli sanoi, vyötä vaatteesi ja pane kengät jalkaasi. Pietari teki niin ja enkeli sanoi, heitä viitta harteillesi ja seuraa minua. Pietari lähti enkelin mukaan. Hän ei kuitenkaan ymmärtänyt, että se mitä hänelle tapahtui oli totta, vaan luuli sitä näyksi. He ohittivat ensimmäisen vartion, sitten toisen ja tulivat rautaportille, joka vei kaupungille. Se aukeni heille itsestään ja niin he astuivat ulos ja lähtivät kulkemaan kujaa pitkin. Yhtäkkiä enkeli oli poissa. Silloin Pietari tajusi, mistä oli kysymys ja sanoi, totisesti, nyt tiedän, mitä tapahtui. Herra lähetti enkelinsä ja auttoi minut Herodeksen käsistä, pelasti minut kaikesta siitä, mitä tämä kansa toivoi minulle tapahtuvan. Ihan tähän diaan vaan muutama alleviivaus ja katsotaan niitä tämän kaiken sen jälkeen, mitä on tähän mennessä sanottu. Ensinnäkin täällä on selkeästi rukoustaistelu hedelmiä niin kuin poimitaan, koska seurakunta rukoili Pietarin puolesta. En tiedä, oliko heillä minkälainen ajatus, miten tämä kaikki tulee toteutumaan. Ainakin siinä vaiheessa, kun Pietari ilmestyi ovelle, niin he olivat ensimmäisenä sitä mieltä, että höpö, se on itse, se on Pietari enkeli. Eivät he edes uskoneet, että Pietari on vapautunut. En tiedä, mitä he rukoilivatko he Pietarille rauhaa kaiken tapahtumien keskellä, että kuitenkin se nyt sitten mestataan, kun huomenna sitä ollaan kuitenkin jo suunniteltu tapettavaksi. Pietarilla itselläänkin taisi olla vähän se ajatus, koska kansa, täällä niin kuin hän loppukommentissaan toteaa, että kun kansakin toivoi, että näin tapahtui, niin silloin hän ymmärsi, että niin kuin, ja hän ihmetteli, että tosiaan Jumala lähetti enkelin, että mä pelastuin siitä. Hän oli aivan yllätyksissään, joten niin kuin hänen oletuksensa, että nyt minä olen kuolemassa, että sillä hyvä, että, mutta seurakunta rukoili Pietarin puolesta, rukoilivatko he sitten, että usko säilyisi loppuun asti vai mitään, mutta kun kummallekin osapuolelle oli yllätys, että Jumala sitten tarttui toimeen. Ja jos ihan oikeasti oli näin suuri epäilys, että ei tästä mihinkään enää pelastuta, niin sitä suurempi hämmästys, että Pietari nukkuu. Huomenna minut tuomitaan, no minäpä nukun. Mä muistan kuulen yhden helluntalaisen opetuksen aiheesta, niin sanoin, siinä kanssa ihmeteltiin juuri samaa asiaa, niin sanoin, että kunnon helluntalainen olisi koko yön rukoillut kielillä.
ja valmistautunut tuleva Pietari nukku. Hänellä oli hyvin semmoinen levollinen lähestymistapa tähän, että käy miten käy, niin sitten mennään. Muisti varmaan monta kertaa sellissä, että niin sitten kun Jeesuksen sanoi, että kun sinä astut olemaan vanhempi, niin sitten sinut vyöttää joku toinen ja vie sinut minne et tahdoja. Nyt taitaa Jeesuksen sanat toteutua, että nyt minä kuolen. Ja sittenkin kun rupeaa tapahtumaan, niin siinäkään vaiheessa ei ensimmäisenä ajattele, että nyt enkelit on tarttunut toimeen. Että se on lähtökohta, että nyt enkelit hyökkää tälle puolelle ja rupeaa täällä toimimaan, niin se ei ollut niin kuin ensimmäinen lähestymistapa. Siinäkin vaiheessa mieluummin ajattelin, että nyt on näky, eikä että minut oikeasti enkeli pelastaa. Mielenkiintoista. Me kun luetaan tämä kertomus tietäen jo loppu ja kaikki muukin raamatusta, niin ei tule ehkä pysähdyttyä tämän ääreen, että tosiaan ei se Pietarille mitenkään itsestäänselvyys ollut, että enkelit tarttu toimeen. Ja meille pitää olla itsestäänselvyys, että kun me rukoillaan, niin silloin Jumalan maailmassa tapahtuu. Mutta se ei tarkoita automaattisesti sitä, että niin minä rukoilen, että niin vähän saisin lisää rahaa, niin enkeli on odottamassa ovella, että tuossa on sulle voittonumerot ensi viikon lottoon, että noilla kun vedät, niin hyvinkään. Ei me voida olettaa, että enkelit on täällä puolen toimissa. Mutta tässä tapauksessa olivat. Ja sitten evankeliumiteksti. Kohta sen jälkeen opetuslapset tulivat Jeesuksen luo ja kysyivät, kuka on suurin taivasten valtakunnassa. Silloin Jeesus kutsui luokseen lapsen, asetti hänet heidän keskelleen ja sanoi, totisesti ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Se, joka nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, on suurin taivasten valtakunnassa. Ja joka minun nimessäni ottaa luokseen yhdenkin tällaisen lapsen, se ottaa luokseen minut. Mutta jos joku johdattaa lankeemukseen yhdenkin näistä vähäisistä, jotka uskovat minuun, hänelle olisi parempi, että hänen kaulaansa pantaisiin myllynkivi ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Voi tätä maailmaa ja sen viettelyksiä. Viettelysten täytyy kyllä tulla, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta ne tulevat. Jos kätesi tai jalkasi viettelee sinua, hakkaa se poikki ja heitä pois. Onhan parempi, että käsipuolena tai jalkapuolena pääset sisälle elämään, kuin että sinut molemmat kädet ja jalat tallella heitetään ikuiseen tuleen. Ja jos silmäsi viettelee sinua, repäise se irti ja heitä menemään. Onhan parempi, että silmäpuolena pääset sisälle elämään, kuin että sinut molemmat silmät tallella heitetään helvetin tuleen. Katsokaa, ettette halveksi yhtäkään näistä vähäisistä. Sillä minä sanon teille, heidän enkelinsä saavat taivaissa joka hetki katsella minun taivaallisen isäni kasvoja. Nyt voitaisiin puhua tosi paljon lapsen kaltaisuudesta ja niin edelleen, Mutta me kiinnitän nyt huomiota enemmän tähän kehyskertomukseen, ihan siihenkin vain lyhyesti. Kaikki nämä hakkaa käsi pois, revi silmä pois ja niin edelleen, nämä sanat, niin ankaraa julistusta, niin nämä kaikki liittyy tähän samaan tarinaan, joka lähtee kysymyksestä, kuka on suurin taivasten valtakunnassa. Ja siinä vaiheessa Jeesus rupeaa vastaamaan, että jos otat lapsen minun nimessäni, sinä otat luoksesi minut. Joten alkakaas tehdä johtopäätöksiä. Ja sitten hän tekee pitkän listan siitä, kuinka ei saa millään tavalla harhauttaa ja viedä vikaan Jumalan kutsumia ja Jumalan lapsia. Katsokaa, ettette halveksi yhtäkään näistä vähäisistä, sillä minä sanon teille, heidän enkelinsä saavat taivaassa, joka heti katsella minun taivaallisen isäni kasvoja. Ikään kuin tämä kääntää asetelmaa vielä niinkin päin tässä, että me ollaan nyt puhuttu kauhean paljon siitä, miten valtavan upea turva on se, että enkelit Jumala on lähettänyt palvelemaan meitä. Joosua sai kuulla, että koko sotajoukko on taustalla. Me saadaan uskoa, että Mikaelin joukot on kristittyjenkin turvana. Ja kun me rukoillaan, niin Jumala lähettää joukkonsa sinne, minne hän haluaa. Kun me taistellaan tässä elämässä, niin me ei taistella yksin. Rajan tuolla puolella meille näkymättömässä taistelee Jumala enkelit. Mutta joskus Jumala lähettää omiensa turvaksi. Ilmeisesti vaikka suojelusenkeli, niin kuin Pietarin tapauksessa, ja pelasti. Niin
tämän kaiken päätteeksi nyt tämä evankeliumiteksti sanoo meille, joten pitääkää hyvät ihmiset huoli, ettei minun tarvitse lähettää enkeliä teitä vastaan. Eläkää niin, että te olette Jumalan avun tarpeessa, eikä niin, että joku teidän vuoksenne rukoilee, että Jumala auta ja Jumalan maailmassa rupeaa tapahtumaan. Ei, siis tämä on, mä en yritä pelotella meitä, mä yritän sanoa, että tämä on niinku yksi näkökulma. Nämä on hirveän vakavia sanoja. Ei, se, että jos, kun mä sanon vaan näillä sanamuodoilla, niin toi sama asia, mitä Jeesus sanoi, niin tulee vähän vakavammin kohti, koska mä oon jo niin monta kertaa lukenut Raamatusta tuon, että revi silmä irti, revi jalka irti ja niin edelleen, niin se ei enää hetkauta, kun se on tuttua. Mutta se sama asia, että kuoleman vakava asia on se, että jos joku toinen ihminen joutuu huutamaan Jumalaa avuksi meidän vuoksemme, niin se on aika paha juttu. Ja tässäkin asiassa nyt Mikkelin päivän tekstit, niin käyttää enkeleitä yhtenä näkökulmana siihen, että Jumala haluaa suojella omiaan. Joten ole mieluummin suojeltavien puolella kuin niitä rikollisia, joita varten Jumala gorillansa lähettää vähän kouluttamaan. Näin jos vertauskuvallisesti puhutaan. Niinpä kun me tästä lähdetään, meidän tarvitsee ymmärtää hyvin kirkkaasti, että juuri meistä Jumala pitää huolen. Ja meidän kuulua Jumalan omien joukkoon, koska nyt jos katsotaan noita, mitä sanoja Raamattu on käyttänyt, niin yksittäisistä sanoista ei mennä aina tekemään liian suuria päätelmiä, mutta jos lähdetään siitä ajatuksesta, Pietarissa puhutaan, että hänen enkelinsä, niin kansaista puhuttiin, että heidän enkeli ruhtinaansa. Ja me kristittynä voi ajatella, että niin Jumala ehkä on antanut meille jokaiselle suojelusenkelin. Mehän aina puhutaan suojelusenkelistä, mutta kun mä käytän sanaa ehkä, niin se on se, että nyt kun mä puhun Raamatun opettamisen näkökulmasta tässä, niin mä en uskalla Raamatun valossa sanoa, että se on ihan takuuvarma, että tässä kohdassa se sanotaan. Mutta nämä parit kohdat, jotka antaa viitteitä, että ikään kuin meillä olisi suojelusenkelit. Ja sitten mä saan luottaa siihen, mutta jotenkin se tuntuu vielä huikeammalta, kun se sanotaan, sinun kansasi enkeli ruhtinas ja kaikki, joiden nimi on kirjoitettu kirjaan. Me kristittyjen joukko. Meillä on upea tilanne. Jumala on sotajoukko, jota on enemmän kuin vastustajien sotajoukko. Ja rukoilen. Nyt mä en laittanut mitään erityistä aihetta, että mitä rukoilla, vaan että minä rukoilen yksinkertaisesti siksi, että sitten alkaa tapahtua. Ja toisaalta on tässä yksittäisiä asioitakin se, että suojaa viisautta ja voimia hengellisessä taistelussa. Ajatus siitä, että me voidaan ei tarvitse niin kuin ruveta miksikään hurmahengeksi, vaan ihan Raamatun valossa me voidaan ymmärtää, että se on hengellistä taistelua, kun me rukoillaan asioiden puolesta. Se ei ole vaan semmoista joululahja toivellistan lähettämistä, vaan saadaan uskoa, että kun Danielin vuoksi lähetettiin suuria enkeliruhtinaita, niin että me kristittyinä, kun me varsinkin seurakuntana rukoillaan, niin me saadaan uskoa, että Jumala kuulee ja pistää asioita toimimaan. Ja siinä meillä pitää olla suoja ja viisautta. Kyllä ilman muuta pahan joukot vähentää omat desanttinsa, jotka yrittää ujuttaa meidän mieleen ajatukset, että ei tässä nyt oikein kannata. Ja kun tulee vastoinkäymisiä, niin se on varmaan merkki siitä, että ei meistä välitetä. Ja voi. Siksi me tarvitaan myös sitä voimaa ja viisautta. Ja kun lähdetään tästä eteenpäin, niin käytännössä, jos mulla olisi vieressä sellainen minun nähden tuossa Mikael seisos miekka paljastettuna, niin minulla olisi jotenkin helppo uskoa, että kun mä tästä, minne minä kuljenkin Jumalan tahdon mukaisia teitä, niin eipä tarvitse pelätä. Mestari valmentajien ensimmäinen tunnuslause, että mitä tekisit, jos et pelkäisi. Jos meillä on Jumala antanut tämmöisen suojan ja tällä tavoin Jumala kertoo, kun haluaa omistaan pitää huolen, niin me saadaan kulkea pystypäin. Me ei tarvitse pelätä. No niin, siellä jopa rohkaistaan menemään kylään. Joo, se voi olla Pirkanmaalla se rohkeuden huipentu. Mä lähden kylään kutsumatta. No, mutta miten me käytännössä ajatellaankin tämä, että mikä olisi, että miten se vaikuttaisi, jos mä tajuaisin vähän syvemmin, että minä kuljen Jumalan suojissa ja hänen tahtonsa mukaan, niin silloin me voi tarvitse pelätä. Ja siksi meidän kannattaa yrittää toimia
siinä missä rukoilla suojaa ja viisautta voimaa, niin myös toimia uskollisesti ja Jumalan tahtoa kyselee, ettei kukaan vaan rukoilisi varjelusta minun vuokseni. Tai minulta. Näin. Ensi viikolla ei ole raamattuluentoa, mutta sitten taas ollaan nyt menty vähän aikaa tämmöinen joka toinen viikko rytmillä, niin, mutta 11.10. seuraavan kerran. Tämmöisillä ajatuksilla oikein hyvää illan jatkoa ja voidaan vielä jäädä rupattelemaankin hetkeksi, jos on kysymyksiä noussut mieleen.